sieltä löytyy. Eiks ruoka maistu enää? Siinä sitä olisi tarjolla vielä. Mhm. Kummurune. Sitä on lisää sinä vielä. Joo. Kunnon rasva. Ai että. Nyt on herkkoa. Joo. Kyllä olet mainio kettu. Paras kettu, mihin mä oon koskaan törmännyt. Repolainen. Kuikuilet siinä kovasti. Mikäs se oli? Sarmenpäätä muokimaan. Otapa täältä lisää, hei. Tässä on lisää vielä. Ota tuosta. Nää on sua varten. Tuu vaan ottamaan. Tule, tule. Täällä. Täällä näin. Joo. Syön vaan kaikki tonnikalat. Mä oon sua varten tuotu. Älä vie mun kameran laukkua, Jouko. Noniin. Nyt löytyi loput kieväät. Tekis niin hirveesti mieli vähän rapsuttaa sua korvan takaa, mutta sä et välttämättä tykkää siitä. Niin. Kyllä olet komia kettu. Kerta kaikkiaan. Komia kettu oot. Joo. Anna nykä. Noin. Just noin.